Hei, tällä videolla on kaikkea muuta paitsi haamutyypin pokemoneja ja vain yksi dark-tyyppi. Nämä on siis Pokemonin kehittäjien luomia Pokédex-merkintöjä kyseisistä pokemoneista, eli kyse nyt ei ole mistään fanien keksimistä faniteorioista tai vastaavista. Ja mä tutkiskelin näitä teidän lähettämiä ehdotuksia kyseisistä pokemoneista. Houndoom. Tämän Pokemonin ulkomuoto muistuttaa koiraa, jolla on sarvet. Sarvet on osittain siksi, että nämä Pokemonit taistelee vallasta toisiaan vastaan. Ennen vanhaan, jos ihmiset tai Pokemonit kuulivat Houndoomin ulvonnan, se aiheutti vilun väreitä ja sen uskottiin olevan viikatemiehen kutsu. Houndoom pystyy sylkemään tulta sen vatsassa muodostuvien myrkkyjen myötä. Mikäli nämä liekit osuvat uhriin, haavat eivät parane koskaan eikä kipu katoa. Houndoom pystyy myös paloittelemaan uhrin ja jakaa tämän koko lauman kesken. Beautyfly. Tämä Pokemon saattaa näyttää harmittomalta, muistuttaa perhosta. Beautyfly on kuitenkin luokiteltu aggressiiviseksi hyönteistyypin Pokemoniksi. Beautyflylla on neulan terävä nokka, jolla se voi imeä kasveista mettä, mutta suuttuessaan se hyökkää uhrin kimppuun ja imee kaikki ruumiin sisäiset nesteet itseensä, jolloin jäljelle jää vain tyhjä kuori. Mawile. Mawile? Mä sanon nyt Mawile. Tämä Pokemon voi näyttää aluksi tosi herttaiselta, pieneltä olennolta, ja se on sen tarkoituskin. Saada vastustaja aliarvioimaan tämän vaarallisuus. Mawile voi aluksi houkutella uhrit syvälle luolan uumeniin, jossa se yleisesti viihtyy. Ja kun tilaisuus iskee, se paljastaa pienen yllärin. Mawile näyttää valtavat sarvista muodostuneet leukansa, jotka on tämän takaraivossa, ja näillä voi purra jopa metalliputken poikki. Tuosta vain. Mawile kääntää selkänsä kohti uhria ja tarttuu kiinni leuoillaan. Mega Mawile käyttää molempia leukojaan, ravistaa voimakkaasti, repiäkseen uhrin useiksi kappaleiksi. Mawilen kieli on valtavan pitkä, mutta se ei maista mitään, jonka myötä se on vähän vaarallisempi Pokemon, sillä se voi syödä kirjaimellisesti mitä tahansa tai kenet tahansa. Tämä Pokemon perustuu myös japanilaiseen kansantaruun naisesta, Futaguchi Onna, jolla on takaraivossaan hiuksien takana piilossa ylimääräinen suu. Ariados. Tämä hyönteistyypin Pokemon muistuttaa hämähäkkiä ja voidaan olettaa myös, että se käyttäytyy jollain tapaa hämähäkin tavoin. Ariados on kuitenkin ihan pikkuisen häijympi kuin tavallinen hämähäkki. Pimeän tullen Ariados lähtee pesästä metsästämään. Uhrin osuessa kohdalle se saattaa kiinnittää yhden seitin, jota Ariados voi seurata sitten päästessään uhrin karkuun. Ariados voi seurata seitin avulla uhria, joka yleensä johtaa tämän kumppanien luoksi tai sen pesään, johon Ariados voi silloin hyökätä. Tämä iskee hampaillaan uhriin kiinni, imee kaikki ruumiin nesteet jättäen jäljelle vain tyhjän kuoren. Ja se tekee kaiken tämän. Ei ainoastaan ravinnon takia, vaan täysin huvin vuoksi. Slikkuu. Tätä saattaisi ajatella, että se on hyönteistyypin Pokemon, mutta tämä on itse asiassa lohikäärmetyyppi. Slikkuu muistuttaa etanaa ulkomuodoltaan ja on sokea, joka aiheuttaa ongelmia siinä suhteessa, ettei se osaa erottaa ystäviä ja ravintoa toisistaan. Se hyödyntää päänsä päällä olevia antenneja muun muassa äänen ja hajujen aistimiseen. Tämä Pokemon levittää vahvasti syövyttävää limaa ympärilleen joka paikkaan, missä se kulkee, mutta on itse myös vuorattu tälle. Jo pelkkä koskeminen saa ihon sulamaan irti. Slikkuulla ei ole hampaita, jonka myötä se voi sylkeä tätä syövyttävää happoa kohti uhria, joka sulattaa tämän ihon ja luun ja kaiken nestemäiseksi, jonka jälkeen Slikkuu voi hörppiä tämän kuin keiton. Eli tällaisia Pokédex-merkintöjä löytyi näistä Pokemoneista, ja olette jälleen tervetulleita siis kommentoimaan jatkossakin, mitä voisin tutkiskella, mutta muistakaa käydä tsekkaa aiemmat videot sitä ennen, niin ei sitten tuu tupla Pokemoneja. Kiitos kun katsoit, me nähdään tässä seuraavan videon parissa, eli moikka moi!